Hyvää päivää. Hyvää päivää. Vuonna 1971 kehittyi uusi musiikkilaji, joka tehtiin kokonaan tietokoneella tai osittain samplaamalla ääniä. Tämä musiikkilaji luotiin tanssimusiikiksi, jota kuunnellaan yleensä diskoissa tai reiveissä, ei vermosta esimerkiksi. Aluksi tämä musiikki koostui yksinkertaisen vetävistä pop-pompeista ja sähkökitarasta. Mutta sitten tästä musiikista on kehittynyt kymmeniä alalajeja, kuten nykyinen disco-pop ja underground techno. Yleisesti teknomusiikki yhdistetään disco-poppiin tai DJ-popoon. Mutta tämä kuva on sairaasti vääristynyt. Vaikka teknomainokset sisältävät yleensä vain diskoa, on todellisuudessa tekno huomattavasti laajempi käsite. Hyvää, moi. Kun disko kehittyi, alkoi varsinainen diskobuumi, joka jatkuu edelleen. Ikävä kyllä tämä musiikkila on varsin yksipuolista, ja yleensä biisit kehittyvät siten, että naapuri tekee hyvän biisin ja toinen samplaa sitä kaiken irti ja tekee sitä oman version. Kuten monet artistit tekevät omista menestysbiisistään niin kutsutuja remixiä. Tästä syystä lähes kaikki diskobiisit vaikuttavat samanlaiselta. Toinen yhteinen piirre diskopopissa on naiskauneus. Lähes jokaisessa diskogruupissa on edes yksi hemaiseva kaunotar, joka hokee kertosäettä ja pomppii lähes alastomana musiikin tahdissa. Ja saa kiimaiset mieshenkilön ryntäämään kauppaan ja ostamaan kyseisen levy. Vastapainoksi tämän counterin jälkeen tulee joko tosi cooli nekru, DJ Bobo, joka räppää joko epäselvästi tai avuttomasti biisin mitä sanovia sanoja. Ja lisäksi yhteinen piirre on sairas mainonta, eli aina kun avaa TVn, sieltä tulee samaa jutketta kuin eilenkin samaan aikaan. En tiedä, johtuuko se siitä, että kamma ei tarpeeksi myy vai miksi. Loppu. Ei. Aloitanko? Päivää. Tästä kehittyy disko, mutta tekno ei jäänyt siihen. Nykyään tekno edustaa kaikkea, mikä on tehty koneella, ja sen vuoksi niin sanottu underground tekno musiikkilajeja on erittäin runsaasti. Teknossa ei ole samanlaista yleispiirrettä kuin diskossa, vaan jokainen gruppi yrittää erottua massasta omaperäisyydellään. Eli ei ole kannattaria hokemassa tai lähtemässä, eikä myöskään räppäreitä pelleilemässä biisien musavideoissa, vaan nekin yleensä suoletaan kokonaan koneella. Ja pistetään päälle muutama dansseri reivaamaan, suomeksi sanottuna tanssimaan ankarasti, suhteellisen nopean ja monipuolisen kompin tahdissa. Soundit yrittää jokainen gruppi luoda itse. Elementtejä ei yleensä käytetä toistamiseen, kuten esim. Richard D. James Avexin sanoi. Jos minä teen mixin omasta biisistä, teen siitä kokonaan uuden. Toinen paperi. Toisin kuin esim. Diskomies pääsää biisin, sitten iskee saman uudestaan hieman muunneltuna ja uudella nimellä. Valtavaa. Tyhmä kansa menee mainonnan taivuttelemaan ostamaan diskokopiosta toiseen. Joo. Hän on Miksu suoraan Porvoosta. Oletko telkkarissa? Ikävä kyllä olet. Lähetä terveisiä. Lyhyesti. Nyt sillä. Oletko sinä itse mitenkään tekemisissä teknon kanssa? No, sävellän sitä ja kuuntelen sitä joka päivä. Jaa, no minkälaista musiikkia sävellät? Siis soitan vai kuuntelen? Sävellät. Sävellän, no. Kokeellista ambienttia. Täällä se on nyt tullut esille. Mutta tällaista koneellista musiikkia.
Minkälaisia vehkeä omistat? Ei oo kovin häppää. No entäs sitten tämä kuuntelupuoli, mikä on parhaimpiin kuuluva ryhmä tai ryhmät? No, Apex Twin on suuri suosikkini ja on niitä paljon muita pienempiä. Ja kiitos sulle tästä osanotosta ja hyvät jatkot. Samoin. Mitä Rave-feelinki voi olla parhaillaan. Mayday! Rave Olympia! Members of Mayday. Members of Mayday. You are the members of Mayday. You are the members of Mayday. Ja nyt on illan toisen studion vieraan vuoro. Hän on Anssi Lisko. Päivää. Kuunteletteko teknoa? En kuuntele kyllä joo. Miksi? Siinä ei ole munaa. Jaahas, älä puhu paskaa. Oletteko homo? En ole. No. Levyesittely Techno Dance 3. Ja Jam & Spoon 2001. No, roskikseen. West Bam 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 Bam. Tän näkönen. Ei tälläkään kyllä yhtään mitä tee. Atom Heart Compilation. Tässä on hyvä kama. LFOn sinkku We Are Back. Todella hyvä. Ja sitten kaiken kruunaamana FX Twin Selected Ambient Works 2.